rockofficial.com. Henkilö on yhtään kallis, niin huomaa, että mulla on puolella, niin alolle ei olla. Ei teillä ole sisään niitä vesipuoleja. Meikin värinen nojaa tuolle, mikä oli vittu kallis. Mutkus on tätä tiikeriä. Nyt joutuu haukikaan paikassa tekemään, niin kun tätä hommaa. Sulle voi kapalla, mikä... Ei kastanut sille yhtään. Antakaa anteeksi. Pakko käydä yöllä hommaa jostain uudesta huoliin. Mä hitto meni hyvillä. Ollas mä nukuttu hetkeäkään tänä yönä? Ei vielä. Ei vielä. Mä oon nyt nolla nyt. Mitä herällä? Ollaan saanut vaikka heti. Hei!